Turvallisuus Terramissa täällä näin. Ja tänään me tehdään toi mobifarmi valmiiksi. Ja mä oon hakannut kiveä nyt pari päivää tässä näin ja joo. Ja samalla tässä kun me tehdään toi mobifarmi valmiiksi, niin ootas. No mä luen sitten jossain vaiheessa teidän kommentteja. Et mitä mä teen tässä jaksossa, mutta joo. Mä nyt menen tonne ylös. Ja me nähdään siellä. Ja sen jälkeen, kun mä oon laittanut tänne noita paikoita, niin eiku hetkona. Sen jälkeen, kun mä laitan tonne ylös noi palikat, niin sen jälkeen mä rupeen tekemään sitä teidän ehdottamaa projektia. Ei tuo! Joo. No nyt se... Nyt sen pitäis mennä. Huh. Se hävis! Hyvä. No, onks mun taas netti ongelma? Ei oo. 46 ms kuule. No sinne niin. Joo. Tässä jaks mä rupeen vähän puhumaan tässä nyt sellaisia asioita, että kun mä saan 50 tilaajaa, Lopussa. Mä en osaa kirjoittaa! Tää lopussa sit katoaa tota Aukselisaarta. Hup, osu, jes. Ja täällä ei oo varmaan yhtä mobia. Onko täällä ketään? Tää on tyhjää, hyvä. Mä toivoinkin niin. Mä otan tästä varmaan nämä tästä näin. Et kun mä saan 50 tilaajaa, niin tota noin, mä teen Guennaan. Et kone, onks tää nyt ihan 8 palikkaa tämä? 3. 3. Okei, ei oo. Mä ajattelin jo, että se oli vähän lyhyen näköinen. Eikä kukaan teistä laittanut kommentteihin, hei. Te voisitte auttaa mua välillä, vai haluatko te nähdä mun trolle? 3. Ai, kaikki on muuten hyvin. Ota ton veden tosta ja laita tuohon. Jöi! Joo! Huhhuh. Nyt mä ainakin molemmissa tunnissa turvattuna. Mä en voi tippu varmastikaan minnekään. Meidän piti tässä osassa tehdä farmeja, mut joo. On oli se, että te saatte päättää mitä mä rakennan, niin. Ehkä me sitten tehdään ensi osassa ne, mitä te pyydätte, kun mä en oo saanut kaikkea vielä valmiiksi. Sori. Eikä teidän ehdotukset ei tuu tähän videoon vielä. Noniin, nyt mä ehkä voisin puhua kunnolla. Kun mä saan 50 tilaajaa, niin mä teen Guennaan. Elikkä te voitte laittaa mulle kysymyksiä Instagramiin tai YouTubeen. Ja mä sitten vastaan niihin. Ja joo. Ja sit toi on varmaan todella lyhyt video. Koska 50 ihmistä on aika vähän. Ja muistakaa, että se on varmaan mun eka Guennaa-video, että mä en sit niinku hirveesti osaa editoida sinne mitään. Et se on sit sitä, että mä vaan puhun. Ja siihen ei tule teidän kommenttiin näkyviin. Sit mä vaan sanon sen teidän kommentti. Mut joo. Ei saada varmaan tässäkään jaksossa tätä valmiiksi. Niin. Jotkut varmaan on ihmetellyt, no ei varmaan jotkut, ei ole varmaan kukaan ihmetellyt, mutta ne jotka on katsonut mun todella vanhoja videoita, niin niissä on ollut semmoinen pelaajatyyppi kuin Jonttu mukana, eikä Jonttu, ei kun Junttu, miten sä sanoit, Jontti, Junttu, kaikki tavat kelpaa, ainakin mulle, mä en tiedä kelpaaks ne Juntul, mutta ihan sama. Mut niin se ei enää pelaa niin hirveästi Minecraftia, eikä se tee enää hirveästi videoita. Niin tota noin. Niin se ei pelaa enää Minecraftia, se pelaa GTA-V:tä. Ja mä pelaan Minecraftia, niin sitten ei oikein sen takia niinku ollut mun videos, kun ei se pelaa enää niin hirveästi Mine. Kyllä se siis pelaa, mutta ei enää niin hirveästi. Juu.
Kyllä sekä väli on varmaan kurkkaus tätä peliä, mutta ei se sit niinku hirveästi pelaa. Mut kyllä se varmaan sit joskus pelaa taas. Tai niin koukuttava peli. Aini oha, seinät unohtu. Onks me, onhan meillä vielä koppeleja, kyllähän me seinätkin tähän saada aikaa. Mulla vaan pelottaa, että tänne alkaa spamnaa jotain sillä aikaa, kun mä teen näitä seiniä. Kolmen korkeen, niin mahtuu endermanitkin. Näin. Ops. Vois katso nyt easy leveli. Easy level 20. Ja mulla on caps lock päällä taas. Hirveä nälkä tässä Minecraftissa mulla. Ehkä se menee vieläkin yhden osa taakse eteenpäin se teidän ehdottamat rakennukset, tai ehkä jopa kymppi osas vasta tehdä niitä teidän ehdottamia, mutta juu. Ei se varmaan hirveästi haittaa. Tai haittaako? Teillä on ainakin aikaa miettiä, mitä mä rakennan. Mutta yhden asian mä voin rakentaa, minkä Junttu ehdotti. Mut se tulee sitten lopussa, sen jälkeen kun ollaan käyty, tai sen niinku mä ui! Se tulee sitten ennen kuin käydään Oxelin saarella. Hetkoin, kuinka kauan mä oon kuvannut? 7 minuuttia, okei. Okay. Kyllä, kyllä, mä näen, että ainakin seinät saadaan. En tiedä saadaanko mitä kattoa, mutta... Ja meillä on varmaan riitä taaskaan palikat siihen kattoon. Näin. Sitten tästä on ainakin päivällä toimiva. Näin. Näin. Näin, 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 näin. Joo, tästä tuli päivällä toimiva. Ja ei joka saada kattokin varmaan tähän. Ei kun yöllä siis, tästä tulee yöllä toimiva. En sen atsakasin taas. Näin. Mulla on juompulo tiellä. Ja mä siis juon vettä, missä on jäätä. Juompullossa tottakai. Tosi oma perästä. Aini mä varmaan säästän sitä juntu-rakennusta varten noi slävit sitten. Näin. Onks Auksella vielä paikalla, että mä pääsen sen luo? Vitsi. Se on vaihtanut skinin, niin mä en löydä sitä enää. On se tuolla parkourkissa oikein. Ja vielä pari palikkaa. Noin. Sitten. Jäi, mulla aika vähän hopet. Mä en halua kuolla. Run. Jäi. Näinhän se meni. Miks mä kuulen zombia ennen? Ah, joo. Täällä varmaan. Tupas tänne. Hui! Mun kive hakkas paikalla, se oli. Mä vähän epäilin, mutta joo. Se oli siellä. Is. Joo. Aika hyvä mob farmi toikin jo. Tää näyttää ihan aidolta jo. Ei hitsi! Onneksi ne kuolee varmaan tosta matkasta. Mut joo. Toteutettiin yksi teidän ehdottamista rakennuksista, kun ei ollut paljon aikaa, niin tehdään nyt tämä helpoin niistä, elikkä Junttu käski mua tekee vessaan. Mä nyt en teen sen. Mä en tiedä miltä teidän vessa näyttää, mutta mun vessa näyttää varmasti täältä.
kukaan, niin voi väittää vasta, että ei olisi vessa. Noin. Blu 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 blu. Tänne menee kakkapykälä. Näin. Joo. TPA. Parkourkissa. Näin. Meillä vielä vähän mun tosi YouTubettajan luona. Ei tonne alas! Uudestaan. Oikeesti. Tää on vähän pidemmällä kuin me. Anna. Voitko antaa melo? Kantaa meloni. Koska vähän sanoi, että me hankitaan meloni. Nyt me ollaan hankkimassa sitä. Tää on päässyt ihan pitkälle. Hyvä paikka. Hyvin tää on edistynyt. Toi on hieno. Anna mulle meloni. Anna mulle meloni. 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 Mä en halua huijata. Noin. No, tadaa. Kiitti, että katsotte video. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, murskatkaa se tykkäysnappi. Mä käyn nyt laittais tämän melonin tonne maahan. Varmaan meloni. Meloni. Mä menen nyt varmaan hakkaamaan kiveltä meloni kasvatuksen jälkeen. Joo. Saadaan toi joskus valmiiksi. Murskataan se tykkäysnappi. Ei ole vielä koskaan yritetty tällaista 5 tykkäystä. Oikeesti 5 tykkäystä. Yritetään saada 5 tykkäystä. Oikeesti niin iso juttu. Laittakaa murskaukseen se tykkäysnappi. Se olisi. Moi moi moi!